Det er i dag 1 år siden den første skolemassakren rystet Finland. Mange har forsøkt å finne forklaringen på hvordan skolemassakren kunne skje. Ja, for første gang forteller nå foreldrene til gjerningsmannen hvordan de opplevde tragedien i Jukla, der 7 skoleelever ble drept. Mä uskoisin, että hän oli hyvin pettynyt siihen, tähän ihmisyyteen yleensä ja näki varmastikin myös oman tämän tulevaisuutensa hyvin synkkänä. Mikaela Vuorio og Ismo Auvenen har siden 7. november i fjor gjennomlevd et år som må være noe av det verste foreldre kan gå gjennom. Etter at deres egen sønn, 18 år gamle Pekka Erik, gikk amok på skolen i Jokila. Bare noen timer før hadde lagt igjen følgende beskjed hjemme. Siinä oli mainittu, että toivottavasti olot olisi tulevaisuudessa paremmat yksilöille. Tähän toivoo, että kenenkään ei enää tarvitsisi tällaista tehdä. Tämä oli kyllä yllätys sitten. Aivan täysin. Tämä, että Pekka oli tutkinut hyvin tarkkaan näitä just Yhdysvalloissakin tapahtuneita vastaavia koulusurmia ja Foreldrene til Pekka Erik Auvenen kan fortelle om år med mobbing på skolen og et liv nesten uten venner. Menin muutama vuosi, ettei ollut yhtään kaveria, ne kesälomat ja viikonloput, kun poika kyseli, että äiti, että miksi mulla ei ole yhtään kaveria ja kun ei niitä voi Anttilasta ostaa niitä kavereita ja niitä ei voi tilata tuolta postimyynnistä. Että Eihän se ase ole se syy, vaan se on pelkkä seuraus jostain, mitä on tapahtunut aikaisemmin. Että onko koulumaailmassa viety asiat liian tiukalle, onko siellä laitettu liikaa paineita nuorille, onko tämä koko meidän yhteiskunta liian kunnianhimoinen, liian kova. Selvfølgelig har Ismo Auvenen og Mikaela Vuorio også tenkt hva de kunne gjort annerledes for å hindre det som skjedde med sønnen. No ainakin henkilökohtaisesti kyllä voi sanoa, että ihan kaikesta. Ihminen on sillä tavalla rakennettu, että kun jotakin näin hirveää tapahtuu, niin sitä käy läpi koko oman elämänhistoriansa. Kaiken mitä ajattelee, että olisiko voinut tehdä toisin.